Kotieläintilojen hyvinvointi ja menestyminen ovat meille hankkijalla ensiarvoisen tärkeää. Meille ei riitä, että tuotamme tehtaissamme rehuja, vaan teemme sen niin hyvin kuin osaamme, kovalla ammattitaidolla ja intohimolla. Me lupaamme asiakkaillemme, että hankkija on rehujen ja ruokinnan osaaja, toimialan edelläkävijä, luotettava rehualan kumppani ja vastuullinen toimija. Me teemme työmme niin, että kotieläintilojen arki on sujuva. Työt hoituvat, tulokset kehittyvät, tavoitteet saavutetaan. Kun arki sujuu, aikaa jää myös muille tärkeille asioille. Pitkäjänteinen ja kannattava toiminta luo myös jatkamisen edellytykset seuraaville tuleville sukupolville. Hankkijalla on oma alan parhaista asiantuntijoista koostuva tuotekehitys, joka yhdessä tutkimusverkostomme kanssa tuottaa aktiivisesti ainutlaatuisia rehuratkaisuja. Hyviä esimerkkejä innovaatioistamme ovat Progress ja Proga. Progress on patentoitu ja palkittu keksintö, jonka ansiosta voidaan vähentää antibioottien käyttöä kotieläimille maailmanlaajuisesti. Progat puolestaan tukee eläinten vastustuskykyä ja auttaa ylläpitämään hyvää suolistoterveyttä. Hankkijan innovaatiot edistävät eläinten tuotantoa ja hyvinvointia sekä meillä että maailmalla. Kehitämme ratkaisuja ja palveluita helpottamaan viljelijöiden arkea. Esimerkiksi viljan analyysipalvelut ja ruokintasuunnitelmat ovat arjen työkaluja päätösten teossa. Hankkijan mobiilisovellus kuuluu uusimpiin arjen apulaisiin. Tunnistamme eläinten ruokinnalliset tarpeet eri tuotantovaiheissa ja tarjoamme kuhunkin vaiheeseen sopivan ruokintaratkaisun. Hankkija on luotettava rehualan kumppani. Hankkijan ruokinta-asiantuntijat toimivat aina yhteistyössä tuottajan kanssa ja ruokintasuunnitelmat tehdään tilan olosuhteiden ja tavoitteiden mukaisesti. Seuraamme mitattavissa olevia tuloksia ja muokkaamme suunnitelmia mitattujen tulosten sekä tilan tarpeiden mukaisesti. Toimintamme on pitkäjänteistä. Kattavasta valikoimastamme löytyvät tuotteet ja ratkaisut jokaiselle tilalle. Toimimme kaikkialla Suomessa. Rehutehtaidemme toimitusvarmuus on hyvä. Tehtaat ovat hankkijan omia ja pystymme tekemään niissä joustavasti tilakohtaisia rehuratkaisuja ja suurivoluumisia massatuotteita. Teemme kaikkemme asiakkaidemme kannattavuuden parantamiseksi. Se saavutetaan yhteistyössä hyvillä tuotantotuloksilla ja eläinterveydellä. Hyödynnämme uusimman tutkimustiedon raaka-aineista, hallitsemme reseptikustannukset sekä teemme tuottavat ja toimivat ruokintaratkaisut. Hyödynnämme konsernin kansainvälisen hankinnan mukanaan tuomat edut. Hankkija on vakavarainen yhtiö, joka investoi tulevaisuuteen. Hankkija on rehujen ja ruokinnan osaaja. Ruokinta- ja rehuasiantuntijamme tekevät tilakäyntejä tuotantotiloissa tekemässä havaintoja. Yhdessä tuottajien kanssa haemme parhaita tilakohtaisia ratkaisuja tavoitteisiin pääsemiseksi. Rehutehtailla, raaka-ainehankinnassa ja tuotekehityksessä teemme töitä kunnianhimoisesti ja ammattitaitoisesti. Olemme ainoa suomalainen rehuyhtiö, jolla on omaa kansainvälisesti merkittävää tutkimusta. Koti- ja ulkomaisten tutkimuslaitosten lisäksi teemme yhteistyötä kotimaisessa elintarvikeketjussa meijereiden, teurastamoiden ja munapakkaamoiden kanssa. Hankkijalla on töissä noin 1000 henkilöä. Osaajia on paljon, myös eri osa-alueilta. Tarjoamme viljelijälle tuotteita ja palveluita, mistä on vara valita omalle tilalle sopivimmat. Tuotantopanokset, maatilatarvikkeet, koneet, varaosat ja huoltopalvelut. Meillä on uusin tieto ja taito nurmen, viljan ja valkuaisen tuottamiseen nykyaikaisin menetelmiin. Ruokinnan suunnittelun lähtökohta on, että ravintoaineet hyödynnetään täysin ja eläimille annetaan eri tuotantovaiheet huomioon ottaen
riittävästi kaikkia ravintoaineita, mutta ei mitään liikaa. Toimimme vastuullisesti rehujen raaka-aineiden valinnassa ja hankinnassa. Ostamme suomalaisilta viljelijöitä viljaa, härkäpapua ja muita valkuaiskasveja noin 300 000 tonnia vuosittain rehujen valmistamiseen. Lisäksi hyödynnämme elintarviketeollisuuden sivuvirtoja. Hankkijan kehittämät Progress ja Progat tuotetaan Suomessa kiertotalouden periaatteiden mukaisesti. Laadun valvonnalla varmistamme raaka-aineiden laadun, jäljettävyyden ja lopputuotteen turvallisuuden ja teknisen laadun. Rehusta ja raaka-aineista tehdään vuositasolla satoja tuhansia analyysejä. Toimimme vastuullisesti rehutehtaittamme energian käytössä, hankkia rehuista jopa 80% valmistaan täysin kotimaisilla uusiutuvilla tai osittain uusiutuvilla polttoaineilla. Tuotamme rehuja ja ruokintaratkaisuja osana kotimaista elintarvikeketjua. Hankkia rehuja tuottaa tiloilla laadukasta kotimaista raaka-ainetta suomalaisille ruoanlaittajille ja valmistajille.